No niin, pyydettiin 3 pointtia kasvupalvelu-uudistuksesta tänään, niin sitten rennosti nostetaan esille. Meillä on kasvupalveluiden valmistelu käynnissä ja maakuntaan, ja vaikka tässä nyt näyttää siltä, että tulee vuoden lykkäys maakunnan aloittamiseen, niin TEMI on linjannut, että jatkamme kasvupalveluiden suunnittelua aivan entisessä rytmissä ja valmistelu tapahtuu maakuntauudistuksen suhteen mitä tahansa. Ja jos pitäisi nostaa 3 pointtia kasvupalvelujen suunnittelusta esille, niin nostaisin nämä asiat. Asiakkuus ja asiakaslähtöisyys, sitten maakunnan hyvät, tehokkaat palvelutuotteet ja palveluprosessit, ja sitten kolmantena saumaton yhteistyö kuntien elinvoimatehtävän, maakunnan kasvupalveluiden ja valtakunnallisten kasvupalveluiden suhteen. Jos sitä avaisin näistä sitä ensimmäistä asiakaslähtöisyyttä, niin siellä on keskeisiä tekijöitä ne, että palvelut ja tuotteet vastaavat asiakkaiden tarpeisiin, ne ovat helposti ja ymmärrettävästi saatavissa, ne ovat riittävän kevyitä ne prosessit, millä ne saadaan aikaiseksi, ja sitten se maakunnan sisäinen käsittely, valmistelu, päätös, valvonta ja seurantaprosessi on tehokas ja myöskin ymmärrettävä sen asiakkaan kannalta. Ja ennen kaikkea sitten meillä pitäisi olla sellaisia tuotteita myöskin, jotka ovat räätälöitävissä erilaisten asiakkaiden erilaisiin tarpeisiin, ettei mennä liian, voisiko sanoa, saplunoituihin tuotteisiin. No sitten tämä maakunnan sisäinen prosessi kasvupalveluissa. Nythän on keskeistä se, että meillä on useita eri rahoituskanavia, useita erityyppisiä valmisteluprosesseja, joilla näitä kasvupalveluita tuotetaan. Sisältökin on moninainen, sieltä koulutuksista, yritystukiin, kehittämispalveluihin. Meidän pitäisi pystyä maakunnan sisäisessä valmistelussa nämä integroimaan toisiinsa siten, että siellä asiakaspinnassa oleva palvelutuote on järkevä, se voidaan kohdata yhden luukun periaatteella ja niistä voidaan rakentaa erilaisia kombinaatioita. Ihan selvää on, että esimerkiksi EU-ohjelmat ja niiden rahoitusperiaatteet rajoittavat jossain määrin tätä, mutta tämä iso tavoite meillä on muun muassa se, että maaseuturahaston ja EAKR-rahaston yritystuki ja yrityspalveluasiat voidaan käsitellä maakunnassa samojen henkilöiden voimin. No sitten maakunnan keskeisin, tämä 3. asia, kuntien elinvoimatehtävien, maakunnan kasvupalveluiden, valtakunnallisten kasvupalveluiden yhteenkytkentä, niin on ihan välttämätön. Ensinnäkin tällä alueella meillä täytyy olla yhteinen käsitys, mitä me tehdään. Maakunnan strategiset painotukset ja kuntien strategiset painotukset tulee nivoutua yhteen. Meillä voisiko sanoa, että meillä pitää olla kuntien elinkeinopolitiikan lisäksi myöskin maakunnan elinkeinopolitiikka, joka tukee maakunnan kilpailukykyä ja kehittämistä. Asiakkaat eivät rajaudu enää nykyisin yhdelle paikkakunnalle, maakuntaan, Suomeen. Me ollaan kaikissa tehtävissä kansainvälisessä markkinassa ja siinä mielessä sitten tämä kansainvälistyminen, ICT-palvelut, matkailun edistäminen, jotka kuuluu tuonne Business Finlandin tehtäväkenttään, niin tämä yhteistyö pitää pelata hyvästi. Näillä 3 pointilla mä kyllä lähtisin kehittämään tätä maakuntaa, eli siis asiakkuus ja asiakaslähtöisyys, maakunnan sisäiset prosessit ja sitten tämä paikallisen, maakunnallisen ja valtakunnallisen elinvoimatehtävän yhteenkytkeminen. Kiitoksia.